keli on mitä parhaan ja kun koko Suomi on hellinyt, niin on myös täällä Piikkiössä sitten laittanut erittäin kuivaan ja kovaan kuntoon. En tiedä, vieläkö me saa tuolla istumilla ollenkaan pysyä sen verran, mutta mennään, mutta hieno avaus, Kalle Jokisoko tähän 3,5 tonnisiin. Vähän liian iso vaihe päällä, niin yritetään takaisin tuohon lähtöviivalle. Rintala VM-mitta 99.05 ja näin viisi paikka. Vielä ei 95.
Lähdetään takaisin tuohon lähtöviivalle. Ja uusi talo on pitää 4,5 vastaan.